Raamatun jakeessa eksyneestä lampaasta Jumala kirjoittaa siitä, että miten tärkeää on löytää eksynyt lammas kuin 99 muuta lammasta. Jakeessa mainitaan myös tekijä paimen, joka etsi kadonnutta lammasta. Paimen kuvaa seurakuntaa ja lampaat seurakuntalaisia. Voi siis ajatella kadonneen lampaan kuvaavan seurakunnasta eksynyttä lammasta. On kysymys, että tarvitseeko uskovainen seurakuntaa. Uskovainen tarvitsee seurakuntaa, koska muuten ei voi uskoa Jumalaan. Jumalaan pitää uskoa. Seurakunnassa voi ottaa osaa moniin seurakuntalaisiin tapauksiin, muun muassa messuihin, hautajaisiin ja tempaukseen ja niin edelleen. Jos niin sanottu eksynyt lammas ei voi osallistua seurakunnan tapahtumiin, koska ei kuulu seurakuntaan. Raamatun vertausta lampaista voi tulkita monin tavoin. Pitää kuitenkin muistaa, miten sitä ei voi tulkita. Sitä vertausta lampaista ei voi tulkita nykyisen aikalaiskäsityksen mukaan, koska Jumala kirjoitti sen historiassa. Kannattaa myös huomata, että jae on täydellinen, joten sitä ei voi tulkita ihmisen virhenäkökulman mukaan. Nyt kun tiedämme, miten Raamatun jaetta lampaista ei voi tulkita, voimme eksploatoida eliminointimenetelmällä, miten sitä voi tulkita. Jäljellä jää vain yksi tulkinta. Jae kertoo, miten lampaita täytyy jättää vuorille. Vuorilla on lampaiden paikka. Kun paimen etsii yhden lampaan, jää vuorille. Jae on kuvitteellinen, koska siinä on luku 100, joka on tasaluku, joita ei yleensä esiinny luonnossa. Usein mainitaan, että kyseessä on Jumalan vertaus. Vertauksilla Jumala kertoo asioita ihmiselle. Vertauksessa Raamatun jakeessa lammas ei tarkoita lammasta, vaan ihmistä. Jos yksi ihminen eksyy, hänet pitää etsiä. Onko eksyminen sitten konkreettista eksymistä? Ei tarkoita, vaan mielellistä eksymistä. Voi siis sanoa, että ihminen on mielellisesti eksynyt. Niin sanottu pappi, eli kehyskertomuksen paimen, täytyy kertoa eksyneelle. Seurakunnan yhtenäisyys ei riipu yhdestä eksyneestä, mutta yksi eksynyt riippuu seurakunnan. Voi myös ajatella, että kun Raamatun lammasjae on kysymyksen muodossa, että mikä on kysymyksen vastaus. Kysymyksen vastaus on kyllä.